eli La La Landista tuttu biisi, mikä on itse asiassa aika helppo soittaa pianolla. Mä voin näyttää. Melodiahan tässä on aika itseään toistava. Ja sitten sen kaveriksi tulee nämä pohjasävelet, jotka on A, B, E ja A. Eli ja nyt näitä pohjasäveliä pystyy soittaa kans oktaaveina. Näin. Mutta tästähän saa vähän kauniimman silleen, että tuodaan väriä noihin säveliin. Eli kaitetaan toi ylempi oktaavi ja siirretään se puolisävelaskeleen verran alemmaksi. Jolloin tästä tulee tämmönen vähän niin kuin A7-sointu tyyppinen. Mehän voitaisiin jatkaa näitä 7-sointuja tonne niin kuin ylemmäksi asti. Näin. Tonne ihan E:hen. Mutta siinä tulee aikamoista hyppyä noiden sävelien välillä, jolloin me voidaan tavallaan tehdä siitä pikkusen rauhallisempi silleen, että se 3. sointu pysyykin samalla alueella, missä ne 2 ekaa. Eli näin. Niin kuin huomaat, siitä tulee paljon rauhallisempi olo kuuntelijalle. Ja näihinhän voi lisätä pientä askellusta. Että saadaan vähän lisää fiilistä ja väriä siihen. Jos haluat kuulla tästä pidemmän tutoriaalin, niin käy kommentoinnissa.